ei mitään, ei ole varmasti eikä tehty. Joo. Mutta ei ehkä se ollut ihan näin niin. Mitä täällä on se vanha ovi, rikki näiden syrjyvesporakoneen, mutta sinne pystyy pyörittämään. Hieno. Testiikolle ei ole. Ei, joku on 19. No. Olemme joku parissa vastapäivää, että se lenkki. Mitä? Ai, tiedätkö, mutta ikä jollain paikamäärin. Kyllä noin nappiukon 80-kisillä kello oli. Anokin oli nedelliskevänä, mutta nappiukon. Pojan nimi on. No eikö aika hyviä? No. Tässä ja siinä pihalla kun touhus, niin oli lämmin. Vähän jännä silleen ohjelmilla. Teillä kun ei ole kiire, niin... Uusia
Samanlainen kuin tuossa oli tuossa. Hei.
kuolehia. Joo, toi mä nimittäin Haran Jukan porukat oli. Mutta mennään. Tää on jotain pyrin vielä, niin kuin voinut itsekin ajaa. Ei se siitä yhtenä päivänä mitkään menisi, jos siinä auto ja seisoo muutaman tunnin. Tää on hakenut viime. Juu. Sanoin, että minulle kyllä riittää sitten.
Thank you.
Joo, se on kyllä. Ja sitten siellä on Harri.
Sitten me saadaan tämä kohtaan pop-up valo. Kyllähän se oli silloin tuli tuossa. Sorry, I'm going to go to the next one. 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 I'm going to go to the next one